4, 3, 2, 1, aja. Oikea eri yli, alas, 100. Lyhyt oikea täys ja vasen täys. 6. Pitkä nyppy keskeltä ja oikea ja vasen täys. 131. Vasen täys yli, 7. Vasen täys kivi sisällä ja oikea täys, 8. Oikea täys yli, 4. Lyhyt vasen M. 171. Nyppy keskeltä, 4. Oikea helppo aukee, 101. Nyppy ja lyhyt oikea M, 7. Vasen eri. Eli vasen eri, 7. Lyhyt vasen täys, huomio 3. Nyppy, jarru ja vasen K ahdas hämää, heti oikea nopea. 8. Lyhyt oikea täys, 8. Lyhyt oikea M, jarru, 4. Vasen hidas risteys. 3. Vasen helppo, 110. Vasen K aukee yli pikkunypyn, 120. Vasen M, 6. Oikee helppo. Jarru, 5. Oikee hidas risteys. 5. Nyppy häilyvä, 120. Oikee helppo, kirraa vähän. Nypyn yli, 9. Vasen M aukee nypyn yli, 6. Lyhyt oikea M ja nyppy ja vasen M, 5. Pikkunyppy keskeltä täys, 6. Oikea täys yli, jatkuu. Oikea helppo yli pitkän nypyn, 200. Vasen M, huomio 7. Pikkunyppy 2, oikea hidas risteys silmille. 4. Nyppy keskeltä, 180. Oikee nopee, aukee, nypyn yli. Alas, 2, vasen K. 3, vasen täys. 100. Nyppy häilyvä, 3. Vasen helppo aukee ja kirraa. 8. Pitkä nyppy. Oikea laita, 7. Vasen täys. 120. Lyhyt oikea täys, jarru, 6. Vasen nopee sumppuun ja pitkä oikea helppo, kirraa lopussa nypyn yli. Heti vasen täys alas. 9. Lyhyt oikea helppo, 4. Lyhyt vasen täys, 100. Oikea helppo, kirraa nopeeksi. 2. Lyhyt vasen helppo, 8. Nopee, oikein nopee pikkusumppu. Huomio 110. Pitkä nyppy oikea laita, jarru silmille, vasen hidas. Eli vasen hidas. Okay. 180. Lyhyt vasen helppo yli. 150. Nyppy häilyvä,
8. Lyhyt oikee M, pehmeä. 170. Vasen M, aukee yli. Jatkuu, lyhyt vasen ja oikee nopea. 71. Pitkä oikee M, 2 vasen nopea maali. Eli pitkä oikee M, 2 vasen nopea maali.